Nikolai Lapkov, Bulgaria ja Kai Helenius, Suomi. Kai Helenius on siellä punaisessa kulmassa ja Lapkov sinisessä kulmassa. Lapkovhan on suomalaisille sikäli tuttu nyrkkeilijä, että Pekka Laasanen on otellut häntä vastaan 3 kertaa ja joka kerta hävinnyt. Viimeksi tässä GB-turnauksessa. Elikkä Lapkov on aika vaarallinen ottelija. Vasen käti. Ottelee oikein kylki edellä. Mitä voisit sanoa Kai Heleniuksesta? No Kaitsulla on ollut aikaisemmin aina huonompana puolena se, että hän on ollut aika paljon huonokuntoinen, että hänellä ei ole se fysiikka ei ole kestänyt. Teknisesti hän on ihan huippukaveri ja tuosta ohuesta varresta ja tommosesta voisi niinku katsoa ottaa ulkomuotoa, että sieltä ei tule kovaa. Kaveri ei voi lyödä kovaa, mutta se kyllä todella pystyy kippaamaan aika kovaa ja tosi terävä iskunen. Mutta nyt hän on sitten tässä tämän viimeisen kauden aikana todella paneutunut niihin harjoituksiinkin oikein tosissaan ja sitä kuntoakin rupeaa olemaan nyt, että nyt on, se kunto on niinku sitä luokkaa, että mitä edellyttää just tämän tason kilpailu. Hän on tässä turnauksessa taas ottelee kuitenkin tähän mennessä vain kerran ja siinä ottelussa hän kukisti Peter Holmin, Ruotsin mestarin, keskeytyksellä toisessa erässä. Elikkä ottelun nälkää kyllä pitäisi Kai Heleniuksella olla ja nyt hänellä on kyllä oivallinen mittari tässä. Tämä Lapkov on erinomainen nyrkkeilijä. Joo, kyllä. Kaitsu on yksi mahdollinen EM-ehdokas ainakin ennen tätä ottelua vielä ja toivoisin, että ottelun jälkeenkin. Tosiaan Kaitsu on nyt paneutunut tällä kaudella tuohon harjoitteluun paljon enemmän tosimielistä kuin aikaisemmin. Tämä sarjahan on 81 kiloa ja tämän painoisia miehiä nyt on nykyisellä alkaa olla aika paljon, eli osanottajia näissä 81 kilon sarjoissa kyllä riittämiin on. Eli enäähän siellä ei millään tuurilla voida kansainvälisessä kilpailussa selvitä. Ei, kyllä siellä täytyy kaikista mitallista otella useita otteluita jo, että tuuripelistä on turha puhua. Arvonta ei juuri auta tosiaankaan sinänsä mitaleille tämmöisiä 81 kilon miehiä. Yli 91 kiloissa se saattaa silloin tällöin vielä olla Euroopan mestaruustasollakin mahdollista. Joo, se pitää paikkansa. Siinä sarjassa ei ole sit niin paljon kuitenkaan yrittäjiä, koska niitä on niin isoja miehiä sitten on vähän harvemmassa. Helenius kyllä lyö irtonaisesti ja terävästi. Hänellä ei ole ollut mitään hätää ottelun tähän mennessä kestäessä ja sieltä tulee koko ajan tarkasti iskuja kohti bulgarialaista, joka syyllistyy mielestäni aika lailla tuollaiseen ryntäilevään ottelutyyliin tässä ensimmäisen erän päätösvaiheessa. Ja on tuossa lyönyt muutaman kerran vyötärön alapuolelle Kaitsua niin selvästi. Mä käsitin, että hän sai tuossa äsken varoituksen siitä jo, mutta nyt osaa sitä ihan varma olla, mutta tämmöisen käsityksen pääsi. Siinä oli ensimmäinen erä. Me katsomme sitten hetken päästä toisen erän. Kaikki valmista toiseen erään. Kai Helenius odottaa rauhallisena siellä bulgarialaista vastustajansa Nikolai Lapkovia. Ja tässä näette arvostelun punaiseen kulmaan. Se menee. Eli Kai Helenius oli kaikkien arvostelutuomareiden mielestä parempi tässä ensimmäisessä erässä kuin bulgarialainen vastustajansa. Joo, kyllä se. Jos se niin kävi, todennäköisesti varoitus sinne paino sitten. Kyllä, ja bulgarialainen ottelee hieman epäpuhtaammin kuin Helenius noin muutenkin. Kai Heleniuksen ottelutyylihän on varsin puhdas. Joo, Kaitsu ei koskaan oikeastaan hänen nyrkkeilyä ei voinut sen takia moittia, että hän olisi ollut epäpuhdasta. Se on kyllä siisteimmästä päästä. Kolmannen erän vaikeudet Kai Heleniuksella ovat olleet aikaisemmin suuria. Katsotaan nyt kuinka hän tässä ottelussa sitten jaksaa loppuun saakka. Joo, nimenomaan. Ja sitten siinä tahtoo useasti sitten kaverilta mennä se henkinen puoli kanssa, alkaa se henkinen moottori
yskähtelemään, kun kunto loppuu. Ja Kaitsulla on, monesti hän on hävinnyt ihan sen takia just, että ei ole niin enää uskonut itteensä, mutta mä toivoisin, että se tilanne alkaisi niin nyt olemaan kunnossa. Kai Helenius on kolminkertainen Suomen mestari. Ja ei anna siellä lähiottelutilanteessakaan tuumaakaan periksi. Hän on myöskin kansainvälisesti hakenut merittejä, on Pohjoismaiden mestari viime vuodelta, voitti Ostravan turnauksen. Elikkä nyt viime vuoden ja tämän vuoden aikana Kai Helenius on kulkenut kyllä kehityksessä ylöspäin. Toivottavasti tämä kehitys jatkuu myöskin tässä GB-turnauksessa. Vastus on nyt ainakin kyllä kova. Jotenkin vaikuttaa, että tämä bulgarialainenkaan ei ole kovin kovassa kunnossa. Se kestävyys tuntuu niin kuin, että rakoilevan tuossa. Vastikään Venetsian turnauksessahan tämä Bulgaarin voitti Pekka Laasasen ja nyt sitten täällä. Nyt hän sai kyllä aika pahan osuman. Joo, kyllä nyt oli. Nyt on Helenius vaikeuksissa ja joutuu luvun laskuun aivan varmasti. Kyllä se isku vaikutti tuossa äsken, mikä tuli. Kaitsu sinne meinasi menettää tasapaino, mutta sai sidottua tuon tilanteen sillä tavalla. Se meni ohi sitten. Ja nyt kysytään sitten kanttia, että selvitään tämän erän loppuun, mutta Kai Helenius samalla mitalla. Kaitsu kuittasi heti ton tilanteen takaisin tuossa. Ja siinä voi pian käydä niin, että tässä tulee noutajia tuolle toisellekin, että kunhan nyt näkee. Näiden isompien sarjojen otteluissa ei ole kyllä syytä antaa oman otteen hervahtaa hetkeksikään. Iskut ovat sen verran painavia. Kyllä se selvää, että silloin kun miehen koko ja paino kasvaa, niin iskun paino kasvaa myös. Ja siinä on aina enemmän silloin teho. Kai Helenius on varsin kokenut ottelija. Hänellä on 154 ottelua takanaan, joista 129 voitettu. Joo, kyllä Kaitsu on pikkuhiljaa napsunut niitä matseja tililleen. Ja mä muistan, että Kaitsu on nyrkkeillyt hirveän kauan. Juniorina otellut jo. Mä sanoin, että silloin kun minäkin olin vielä melkein juniorina. Kohtaamaan vaikeaa vasenkätistä Bulgaria, Nikolai Lapkovia. Ja tässä näette arvostelun toisesta erästä. Nyt 3 tuomaria oli sitä mieltä, että Bulgaari voitti tämän toisen erän. 1 antoi senkin Heleniukselle ja 1 oli sitä mieltä, että erä oli tasainen. Ilmeisesti on tulossa hajaäänituomio tästä nyt. Nyt toivoisi sellaista loppukiristystä Kaitsulta, koska se on ihan tämän 3. erään ratkaisuun jää, että miten käy koko ottelussa. Näin on, ja jos se pitää paikkansa, mitä tuossa kerroit, että hän olisi paremmassa fyysisessä kunnossa kuin aiemmin, niin ei ole mitään syytä epäillä, etteikö Kai Helenius jaksaisi sitten tätä 3. erää vetää loppuun asti, mutta tuskallisia minuutteja nämä varmasti ovat. Kyllä. Tää tuntuu olevan tää Bulgaari niin hyvin iskunärkäinen ja voiton tahtoinen, että kyllä tulee päälle koko ajan. Ja Helenius on selvästi väsähtänyt. Se tyylikkyys, mikä leimasi hänen otteluaan ensimmäisessä erässä, se on kyllä sortunut tässä 3. erässä nyt väsymyksen myötä. Kyllä se selvää rakoilemista rupeaa tapahtumaan, mutta kyllä tää kaveri myös, tää bulgarilainen on myös väsynyt, että siinä suhteessa tässä ihan ratkaisee nyt tää henkimaailman peli ja siinä suhteessa, että voiton tahto tämmöisessä tilanteessa useasti sitten ratkaisee sen, että kumpi voi kääntää tilanteen itselleen. Erittäin todennäköistä, että hajaäänituomioon tosiaan päädytään, mikäli molemmat nyt seisovat tämän ottelun loppuun asti, ja siltähän tuo näyttää. 3. erä on kääntymässä loppupuolelle. Kahden väsyneen nyrkkeilijän tiivistä taistelua. Molemmat varmasti
toivovat, että tuo kongi kumahtaisi mahdollisimman pian ottelun päättymisen merkiksi. Joo, kyllä se ne on raskaita ne viimeiset sekunnit. Siinä saa kyllä monesti itselleen sanoa että tai käyttää koko henkisen reservinsä siihen, että jaksaisi puristaa loppuun asti tosissaan. Kai se on turhan passiivinen, pitäisi vähän enemmän aktiivisuutta löytyä tähän viimeisiin sekunteihin, niin sillä saataisiin kääntää tämä ottelun kotiin. No se on inhimillistä vain, että nämä ihan viimeiset tapahtumat kuitenkin jäävät tuomarillakin päällimmäiseksi mieleen. Silläpä juuri. No nyt siellä Kaitsu meinasi istahtaa ulos kehästä, mutta sitä ei kuitenkaan kehätuomari katso iskusta aiheutetuksi, vaan ottelu jatkuu saman tien. Yleisöön menevä ottelu tämä on, koska tämä on tällainen kahden tasavahvan nyrkkeilijän taistelu, kamppailu. Ei välttämättä nyt enää kolmannessa erässä niin nyrkkeilyllisiä hienouksia sisällään pitävä, mutta armotonta taistelua ja aivan viimeiset sekunnit menossa. Kongi kumahtaa tuossa tuokiossa noin. Ottelu on päättynyt. Jännittävä tuomiojulistus meneillään. 3-2 tuomio tulossa. Ja kyllä siinä niin käy, että Kai Helenius tämän ottelun voittaa ja hänestä tulee 3. sarjavoittaja tämänvuotisessa TB-turnauksessa. Suomalainen sarjavoittaja, muut 2 olivat Jarmo Eskelinen